Mä synnyin aika tavallisenkin suomalaiseen perheeseen ja sillä ehkä erikoinen lapsuus oli mulla ja mun sisaruksilla, että meillä on aika paljon sairauksia perheessä. Ja mun isoveli Mikko, niin hän kuoli 6-vuotiaana leukemiaan ja mä olin silloin 5 vuotta ja itsekin synnyin sitten sillä, että mulla on sellainen synnynnäinen virtsarakon epämuodostuma, rakkoekstrofia ja siihen niin kuin sisältö, että on ollut tosi paljon leikkauksia jo ihan sieltä vauvasta saakka ja tosi nuorena jo mietin niin kuin jo perheen lisäystä ja niin kuin lapsiakin ja varmaan niiden just tosi monien leikkausten takia niin jotenkin oli semmoinen pelko niin kuin jo lapsesta saakka, että voiko musta koskaan tulla äitiä, että on kuitenkin tämmöinen vakava sairaus taustalla ja jotenkin pelotti, että voiko sitä edes tulla niin kuin raskaaksi koskaan. Se oli semmoinen kipeä juttu niin kuin ihan monia vuosia. Mä lähdin peruskoulun jälkeen opiskelemaan lukioon Karstulaan ja mun kotipaikkakunnalle. Ja sen lukion loppuvaiheessa niin sairastuin tosi syvään masennukseen ja sitten meni se olo kyllä tosi huonoon kuntoon ja tosi pahaksi masennus mulle. Keväällä masennuin ja mä en oikein itse sitä niinku tajunnut, että mikä mua vaivaa. Että mulla vaan hävisi niinku yöunet, että mä en saanut enää nukutuksia. Ja sitten jo kesällä niinku olin tosi heikossa kunnossa ja mulla todettiin sitten vaikea masennus. Ja sitten se vei mut niin pohjalle, että mä aloin suunnittelemaan itsemurhaa. Tuntuu, että mä oon niinku 4 seinän sisällä, missä ne 4 seinää siinä suljetussa huoneessa, että ne vaan niinku, lähenee toisiaan ja mä oon siellä keskellä. Mun yöpöydällä mä olin ottanut kaikki mun rauhoittavat lääkkeet semmoiseen niinku korurasiaan ja kaikki. Ja sitten siinä oli myöskin näiden lääkkeiden vieressä oli raamattu. Ja mä jotenkin sisimmässäni muistan, että mä niinku ajattelen, että mä joko tuun nyt uskoon tai mä otan nämä lääkkeet. Että tässä on nämä 2 vaihtoehtoa. Tartuin siihen raamattuun ja niinku yritin sitä lukea. Mutta jotenkin muistan sen, että se ei jostain syystä se ei auennut mulle silloin. Ja kirjoitin siinä jäähyväiskirjeen mun vanhemmille ja perheelle. Mä lähden nyt sinne, missä Mikkokin on. Mäkin haluan sinne samaan paikkaan. Sitten se päätyi sillä, että mä otin ne lääkkeet. Mä jotenkin olin jotenkin niin sekaisin, että mä en edes tajunnut, että eihän ne samalla sekunnilla rupea vaikuttamaan. Ja olin vähän sillain ihmeessäni, että että ei tässä nyt lähetäkään mihinkään. Ja tavallaan turhautunutkin, että mä en saisi itteeni hengiltä. Lähdin sitten muina miehinä siitä omasta huoneesta, niin sitten menin äiti silitti verhoja alakerrassa, niin menin sitten hänen kanssaan vaan ihan siihen pokkana silittelemään näitä verhoja, enkä tavallaan jätin sen koko, että mitä mä olin mennyt tekemään, niin jätin sen jonnekin syrjään ja ajattelin, että se ei nyt vaan onnistunut. Mutta sitten siinä ei mennyt kauhean kauan sitten, niin aloin lyhistyä siihen lattialle ja sitten äiti tietysti kyllä heti tajusi, että nyt on jotain kamalaa tapahtumassa ja hän kysyikin, että ootko sä mennyt ottamaan jotain. Ja siitä mulla aika lailla muistikuvat häviää. Se oli aika mielenkiintoista herätä siellä sairaalassa valkoisten seinien ympäröimänä. Mä jotenkin heti edes tajunnut, että mä oon sairaalassa. Että mä jotenkin ajattelin, että mä kuolin ja pääsin pois. Ja jotenkin ajattelin, että sen itsemurhan kautta
mä oon nyt varmaan sit taivaassa, että täällä on näin valkoista ja muuta. Ja siinä sitten se totuus alkoi niinku pikkuhiljaa paljastua, siinä hoitajia pyöri ympärillä ja muuta, niin tajusinkin, että apua, että mähän oon vielä täällä ja niinku tajusin, että mä oon yrittänyt itsemurhaa, että mä oon oikeasti tosi pohjalla. Mietin sitä sitä tilannetta, että ehkä mun elämällä on vielä joku tarkoitus, koska en sitten päässyt pois. Pääsin sieltä sairaalasta jossain vaiheessa kotiin ja se elämä alkoi niin kuin jollain tavalla rauhoittua siitä ja jotenkin ne kaikki asiat vaan niin kuin, tuntui, että mä vaan niin kuin jätin ne taakseni. Enkä sillä hirveästi miettinyt. Tuntui, että se oli semmoinen vaan pimeä niin kuin juttu ja ajanjakso mun elämässä, että mä halusin vaan niin kuin suunnata eteenpäin. Lähdin sitten kampaajakouluun opiskelemaan, niin mun luokalla oli siellä kampaajakoulussa, niin se oli 3 uskovaa tyttöä. Ja niistä yksi tyttö, hän niinku aina pyyti mua nuorten iltaan ja mä en sinne kovin helpolla suostunut lähtemään. Mutta sitten tuli se ilta, että muistin, että siellä onkin niinku, siellä seurakunnalla nuorten ilta menossa. Mä sitten uskaltauduin lähtemään sinne ja siellä sitten kyllä Jumala nappasi mut todella niinku kiinni. Mä tajusin, että Jeesus on niinku olemassa ja hän kutsuu mua ihan kaikkiseen elämään ja niinku, hän kutsuu mua niinku tielle niin sanotusti. Ja mä valitsin Jeesuksen, rukoilin ja jättäydyin Jeesukselle ja sanoin, että mä haluan olla sun omana ja kulkea niinku tätä taivastietä. Ja uskon ratkaisun jälkeen, niin muistan, että aina joka aamu kun mä heräsin, niin mä jotenkin niinku tajusin, että mä en ole enää sama ihminen. Että jotain ihmeellistä on niinku tapahtunut mussa. Mun silmät oli ollut ennen tosi niinku synkät ja semmoiset mustat ja pelottavatkin. Ja muistan, että se uskon ratkaisun jälkeen, niin niihin tuli semmoinen niinku valo. Tässä muutamia vuosia sitten, niin nuorten illassa niin sain sitten tavata mun nykyisen aviomieheni ja jotenkin tuntui, että Jumala niin kuin synnytti tosi niin kuin syvän rakkauden Tommia kohtaan ja tässä on niin kuin se ihminen, ketä niin kuin oikeasti rakastaa ja kenen kanssa haluaa niin kuin jakaa elämänsä. Juhannuskonferenssin jälkeen alettiin suunnitella häitä seuraavaksi talveksi ja sitten me mentiin naimisiin. Me oltiin oltu siinä reilu vuosi naimisissa ja tiedettiin, että mulla on tulossa semmoinen isompi leikkaus siihen mun rakkoekstrofiaan liittyen. Ja oltiin niinku sitä pohdittu, että oltaisiin niinku jo valmiita, että jos Jumala haluaisi meille niinku vauvan antaa. Ja sitten me Tommin kanssa päätettiin, että me tehdään ihan tämmöinen sopimusrukous. Ja pyydetään Jumalalta, että mä voisin tulla raskaaksi ja voitaisiin saada vauvoja. Mä sen rukouksen jälkeen avasin Raamatun, niin sieltä tuli, en muista mistä kohdasta, mutta sieltä tuli niinku semmoinen vaan joku pätkä, että he saivat poikalapsen. Ja siitä ei mennyt kauhean monta viikkoa, niin sitten huomattiinkin, että meille on tulossa vauva. Mä odotan kyllä tosi innolla meidän vauvaa ja on niinku haaveena evankeliumin työ ja mitä olen tähänkin mennessä saanut tehdä. Ja jotenkin sitä on ehkä tällä hetkellä tosi niinku ihmeissään ja kiitollinen kyllä Jumalalle, että mitä kaikkea on niinku tapahtunut ja mistä kaikesta niinku Jumala on vienyt eteenpäin ja ei voi muuta kuin ihmetellä.